No niin, Janne, nyt kuvataan. Janne on lähtenyt. Mitä? Eikö sen pitänyt odottaa täällä, että kuvataan? Joo, Janne lähti. Pitäisikö olla joku suunnitelma, mitä täällä kuvataan sitten? Ei minä tarvitse suunnitella. Kuvaa vaan. Numero? 78. No se on nyt sun puhelinluoto. Se on akasen numero. Joo. Pidäpä nyt Teijon myyntipuhe noista hienoista metallimöykyistä. Että kaikki haluaisi ostaa sen. En minä niistä mitään tiedä. No reksit päästä. Onks Kalle täällä? Tais lähtee. Se lähti menemään. Ainakin ne on Karstulassa tehty, eikö se myy aika paljon? Tori haittaako jos mä vähän pyörin? Mä innostun tästä kun mä pyörin. No hiine. Vähän vielä pinnaamista vaan. Eli pituuden kannalta. No leikkikäs nyt sillä ohjauksella niin. TVn katsojat taas näkee. Ei nyt oo maailmaa tärkeämpää, nyt on Mersu asia kesken. Yllättävän hyvin toi. Kovempaa. Kohta seivä. Pitää tehdä väisteliin. Veikkaan se ei taita. Ei, Täällä on saa aika. Kökkiä on samaa. Nyt tulee ne savut. Anna siis Täällä on 40 ihan heti ensimmäisellä vedolla. Kokeile sitä käännymistä. Veto kun lähti pois, niin nykäys aika lailla. Aika hyvältä näyttää kuitenkin. Vähän voi pelottaa, näyttää siltäkin. Nostetaanko se päälle ja merkataan? Tää ikkuna kyllä tekee. Tää on joo, tosi kiva tää ikkuna kyllä. Maisterityössä. Se on aika hyvä. Onkin! No niin. viime hetken sormauksia. Ei oo kiire ees vielä. Monta tuntia aikaa. Ei sitä ole silleen, että ne pääsee käsiksi. Onko Sitten teidän vesisäiliö tarvitsee olla silloin. Onko teidän pakkauskelio mukana? Siihen pääsee tosta. Pettääkin tästä alkaa. Sitten on menossa.
jännittää kyllä aika paljonkin. Tää joko ohjautuu tai tää ei ohjaudu. Ja se joko lähtee käyntiin tai se ei lähde. Niin joo, kun se on jäähtynytkin tuo koneessa. Saanko se vielä ehkä lähde? Viimeinen kierros. Seuraavaksi tullaan maaliin. Kuuda viimeinen kierros.